Sitten olisi tää pullotus vuorossa. Elikkä tämmösiä mukavia 0,5 litran pulloja. Noita pääasiassa Ekströmin mustaherukkamehupulloja. Täytyy siellä pari muutakin pulloa olla nyt. Niin. Nää on semmosia kivoja kerta-annoksia. No tosiaan tuossa tarkistuksen tein tuolle prosenttimäärälle ja sehän pikkusen nousi siinä tarkistuksessa. Elikkä tuommoinen 16-17% näytti tuo prosenttimittari sitten huoneen lämpöiselle aineelle. Ihan hyvä. Ja nythän näitä tuli näitä pulloja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Elikkä se 5 litraa, mitä piti tullakin. Hehehehe. Kyllä. Ei kun nenästä kiinni ja ykösellä alas ja kakosella ylös. Näin se menee.